ja rahapelihän me ei ketään kannusteta, mutta 40-50 000 euroa voittajalle, että se on sellaista mentaalijumppaa. palataan seuraavaan kertaan. Otetaan toi vielä uusiksi. Täältä. No niin, tervetuloa kaikki. Meillä on tänään tuleva ammattilaispelaaja toivon mukaan ja jo ammattilaistasolla todellakin pelaa henkilö nimeltä Kasper Kappe Matikainen. Tervetuloa. Morjesta, morjesta. Mä voisin heti ensi alkuun kertoa vähän mitä sä oot pärjännyt kisoissa, osan niistä ja 2 kappaletta Finnish Pool Tour osakilpailuvoittoja, 2018 EM-kultaa alle 23-vuotiaissa. Ja sitten miesten yleinen sarja kymppipallo EM-hopeeta Italiassa 2019. Kasipallon Suomen mestari 2020. Suomen Biljardiliitto on valinnut 2 kertaa vuoden pelaajaksi 2020 ja 2019. Ja myöskin valittu vuoden pool-pelaajaksi 2019. Ja ehkä omasta mielestä suurin saavutus mikä on, niin tällä hetkellä suomalaisista toiseksi parhaiten sijoittunut maailmanmestaruuskilpailussa 5. sija Qatarissa Dohassa. Kyllä. Ja 2019. Ja se on aika kova saavutus ja puhutaan vähän myöhemmin siitä lisää, mutta tosiaan pallon parin päässä oli ehkä jopa se kirkkainkin sieltä se meihin pääsy. Ja mun henkilökohtainen mielipide varmasti moni yhtyy siihen, että sulla on todella niin kuin kova taito nousta alta vastaavista tilanteista voittoon. Ja katsotaan niistäkin pari klippiä tässä haastattelun aikana, minkälaisia tilanteita Kapella on ollut peliuran aikana. Kerro hieman siitä, että miten sä aloitit pelaamaan ja mistä sä aloitit. Meillä oli jo tuossa aikaisemmin Soukan nuorisotalo, missä nytkin ollaan, niin esittely, mutta kerro hieman omin sanoin, että miten kaikki starttasi. Sä olit aika juniori, kun aloitit pelaamaan täällä.
Joo, mitäs mä olin? Mä taisin olla 10-9-vuotias, jotain sinne päin. Ja, jotain 10 luokkaa varmaan. Että täällä sitä on aloittanut pelaa. Että pari kertaa sitä ennen pelannut jossain ravintolassa sitten ollut perheen kanssa syömässä, mutta täällä sitten aloitin pelaa ihan kokonaan. Että sitä aluksi vaan ihan huvikseen tässä läiski, mutta sitten päästiin tonne nuorisotilojen SM-kisoihin ja sieltä tuli sitten pärjäämistä, niin sitä kautta sitten vähän rupesi innostua enemmän ja enemmän. Ja sitten voitettiin sieltä SM-kultaa, se oli siis joukkuekilpailu, niin päästiin tonne sitten PM-kisoihin, nuorisotilojen PM-kisoihin. Eli Pohjoismaiden mestaruuskisoihin. Joo, Pohjoismaiden mestaruuskisoihin. Ja siitä se sitten vähän niin kuin lähti koko ajan eteenpäin pikkuhiljaa. Sitten tuli viikkokisat ja sitten tuli liiton kisat ja siitä se pikkuhiljaa lähti rullaamaan. Että. No niin, nyt ollaan vähän käyty läpi noita nuorisotalon hommia ja sitten päästään ihan biljardisalimaailmaan ja sä siirryt tästä sitten pelaamaan biljardsirkukseen. Joo. Jonkun verran. Kerro vähän siitä. Joo, mä kävin siellä aina sunnuntaisin viikkokisoissa sitten ja rupesin vähän innostus siitä ja se oli tosi kiva päästä vähän kisailemaan ja sieltä saattoi ehkä jonkun euron sitten saadakin takaisin, että se vähän rupesi innostuttaa ja sitten tollanen kaveri kuin Lamminaho Tommi, niin hän sitten näytti vähän millaista tätä on pelata tätä biljardia ja opetti paljon asioita siellä, että tuli siinä nuorempaan pyöritty aika paljon Kivellähän Ostarilla myös sitten, niin pariinkin otteeseen Tommi sitten tuli ja biljardsirkus oli mennyt jo kiinni, että tuoda tänne sisälle sieltä pyörimästä ja sitten katsottiin vähän, että kaiken näköisiä juttuja, että iso kiitos kyllä Tommille kaikesta avusta, että iso ihminen mun uralla. Minkä verran aikaa sä kävit siellä viikkokisoissa, niin muistatko yhtään, että milloin aloit pärjäämään siellä? Niin, kyllä biljardsirkuksen viikkokisoja pari vuotta ainakin, että siellä tuli pärjäämistä ja sitten mä kävin siellä EBK-lakin viikkokisoissa, niin sielläkin kyllä meni, että 2-3 vuotta, että aina tuli hävittyä sitten Jesse Särkisillalle tai Tomi Piipariselle, jotka on tosi kovia pelaa, niin aina tuli semifinaali sitten lähtöhimaa, että 2-3 vuotta ennen kuin siitä tuli niin voitettua viikkokisat. Että se oli aika muista taistelua silloin nuorempana poikana, hermot meni ja kepit leis metsään ja kaiken näköistä, että ihan hauska. Kepit haettiin aina takaisin kuitenkin lepikosta. Kyllä. Se oli vaan sellaista kiukuttelua, että mutta kyllä sitä sai aika monta vuotta siinä painella niitä viikkokisoja, että sitten tuli voitettua ja paljon treenattua totta kai. Että. Aivan. Ei tule ilmaiseksi mitään. Ei tule kyllä, kova duuni palkitaan. EPK eli Espoo Biljardikerhon jäsen on tälläkin hetkellä ja sielläkin on ollut tukihenkilöitä Tuomas Komi ja moni muu, ketkä jeesannut vähän pelireissuihin sun muihin, että on päässyt sisään. Ja no nyt aletaan olla siinä pisteessä kuitenkin, että muutaman vuoden olet pelannut täyspäiväisesti. Joo. Eli sä selkeästi meinaat katsoa, että mihin rahkeet riittää ja pystyisikö tällä elättää itsensä. Kyllä. Ja sä oot vasta 23-vuotias tällä hetkellä. Joo. 97 syntynyt, sulla on hyvä aika niin kuin koittaa ja katsoa. Ja sä oot maailmalla päässyt jo pelaamaan todella paljon isoissa kilpailuissa. Ja yllättävänkin nuorena olet päässyt, kun ajattelee, että siellä niin keskitaso on aika paljon vanhempia kuin sinä. Kyllä. Sä olet superlahjakas pelaamaan. Ja nytkin sulla on tulossa aika nimekkäitä kisoja ihan tässä lähiviikkoina tai sanotaanko päivinä jopa. Joo. Kerro hieman siitä, sulla on Matchroom kutsukilpailu tulossa. Joo, tuli tossa vähän, ehkä noin kuukausi sitten tosi hyvä viesti puhelimeen ja tiesin heti mistä on kyse, mutta en ollut ihan varma, että onko sitten tämä kisa vai sitten joku muu Matchroomin kisa tulevaisuudessa. Että, no se sitten sattuu olemaan tämä Champions League Pool, mikä alkaa tässä maanantaina ja mä oon itse lähes siis torstaina, lennän Englantiin Lontooseen ja sitten lauantaina alkaa mun pelit, että odotan kyllä innolla ja
kovasti on nyt tehty duunia sen jälkeen ja en kyllä malta odottaa. Että. Eli kutsukilpailu kyseessä ja minkä verran pelaajia kutsutaan sinne? 19 pelaajaa on kutsuttu tähän kisaan. Aika tiukka paketti. Kyllä. Siellä on paljon huippupelaajia ja sä pääsit sinne joukkoon, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Ja niin millä tavalla tämä nyt korona-aikana tapahtuu, nämä pelijutut? Aikaisemmin juteltiin tuossa, niin sanoit, että ne pelataan samassa paikassa, missä snookerin ammattilaiskilpailut pelataan. Joo, eli niin, ne on siellä samassa paikassa, missä on nyt kaikki muut, paitsi olisiko se ollut Malta Openi sitten snookerissa järjestetty. Ja tämä formaatti vielä tukee vähän tätä koronajuttua, mikä meillä on tässä meneillään. Niin eli siis siellä on niinku pelataan ryhmissä ja 7 hengen lohkoissa siis. Ja aina menee voittaja sitten jatkoon ja se pelaa 8. päivällä finaalissa, niin kuin, että voittajan lohko. Että joka päivän voittaja pelaa sit siellä, 7 päivän ajan pelataan ja viimeinen tippuu sit pois ja 5 jatkaa sitten eteenpäin seuraavalle päivälle ja sitten tulee aina 2 pelaajaa lisää. Että aika jännä formaatti, siinä saa pelaa tosi paljon, pelataan kaikki vastaan 5 voittoon ja lyhkäisiä pelejä, paljon pelejä saa pelata, että ootan kyllä innolla, että mielenkiintoinen formaatti ainakin. Eli siinä on pitkiä pelipäiviä sitten kyllä tiedossa. Kyllä. Et kyllä tässä on nyt sen takia treenattukin pitkiä päiviä ja myös niinku ihan tehokkaita lyhkäisiä päiviäkin, mutta niinku yrittänyt myös silloin tällöin pelaa pitempiä päiviä ja sitten yrittänyt juosta paljon, että jaksaa sitten niinku, ettei väsähdä ihan heti. Että. Tässä olisi ollutkin mun seuraava kysymys, että miten sä oot valmistautunut tähän? Minkälainen sun niinku päivärutiini on? No, mulla on niinku aika lailla ollut, että mä en kumminkaan joka päivä tee niinku samaa rutiinia, että mä yritän treenaa joka päivä paljon, mutta mä en tee aina samoja rutiineja, että ihan vaan sen takia, että mä en niinku usko itse siihen, että joka päivä tekee ihan samat asiat, että mä oon vähän vaihellut, että joku aamu mä saatan mennä suoraan lenkille heti kun mä herään ja joku aamu mä menen suoraan pelaa 8-7 aikaa sinne EBK:lle se 4 tuntia ja sitten sen jälkeen himaa ja sieltä sitten lenkille ja kuntosalille ja sitten mä oon vaihellut vähän näitä järjestyksiä, mutta mä oon yrittänyt pelaa sen niin kuin aamusta aina sen 3-5 tuntia ainakin. Ja sitten sen jälkeen kun on tehnyt muut treenaukset, niin sitten voi itse päättää, että haluuks mennä näkee kavereita vai haluuks vaikka olla himassa rauhassa vai meneekö mä sit uudestaan klubille, että joskus on sit pelannut yhteensä vaikka 10 tuntia päivässä, että mennyt takas sit vielä sinne vaikka pelaa niin kuin jonkun muun kanssa. Aamutunnit on yksin treeniä ollut, että kaiken näköisiä eri drillejä ja straight poolia ja ghostia ja pillejä, palloja ja kaiken näköistä. Mikä on ghost? Ghostia, eli pelataan siis 9 tai 10 palloa ja aloitetaan ja otetaan käsipalloja ja sit siitä yrität tyhjentää pöydän ja jos et tyhjennä, niin sitten ghosti voittaa erää ja jos tyhjennät, niin sitten sä voitat erää. No niin. Nämä tulevat kisat Matchroom, niin missä päin ne pelataan Englannissa? No, eli se on Lontoossa, mä lennän tonne Heathrowin lentokentälle ja sitten tonne Milton Keynes Stadiumille, siellä ne pelataan sitten, että sama paikka missä nämä snookerit. Aivan. Joo, mä itse muistanut, että missä ne pelataan, mutta nyt oppii tässäkin lisää. Tämä turnaus loppuu nyt ensi viikon jälkeen. Nyt eletään perjantaita. Ensi viikolla alkaa kisat ja sulla myös sen jälkeen, Matchroomin kilpailun jälkeen, jonkun verran kisoja tiedossa. No yksi kisa on kyllä tiedossa, että kunhan se nyt saadaan vain järjestettyä, mutta hyvältä näyttää ainakin vielä, että iso kisa tuolla Puerto Ricossa on ja Okay. Olisi sinne niin siis Predatorin järjestämään joku iso kisa, että siellä on hyvät added rahatkin vielä laitettu, että ja siellä on nimilistaa kun katsoo, niin siellä on ihan maailman huippuja mukana, että sinne olisi tarkoitus kyllä lähteä. Että. Onko minkä verran näissä turnauksissa
voittaja voittaa rahaa? Tästä kisasta mä en nyt osaa sanoa, mutta siis parhaimmat poolikisat mitä nykyään on, niin siellä on se 40-50 000 euroa voittajalle. Mutta pooli on kyllä nyt nousussa, että Matchroom on tehnyt tosi hienoa duunia ja joka vuosi ottanut yhden kisan lisää ja taas tuli tää uusi kisa, mihin mä sain myös paikan ja pooli on kyllä nousussa nyt, että toivotaan, että jatkaa nousua koko ajan. Sä olit myös taannoin tuossa, mä sen takia haluan puhua näistä ulkomaan jutuista myös jonkun verran, koska Suomessa se on suhteellisen harvinaista. Hirveän moni pelaaja ei pääse pelaamaan ulkomailla. Joo. Ja toivottavasti se jatkossa tulee yleistymään, että saadaan tasoa ja pääsee enemmän pelaajia ulkomaille. Ja Suomessa mun käsittääkseni kuitenkin on aika hyvä tilanne sillä tavalla, että täällä on useampi Euroopan mestari esimerkiksi, mikä ei ole niin tavanomaista joka maassa kuitenkaan. Niin, ei olekaan. Ja meillä on todella kovia junioreita nyt tulossa, että mitä mä oon katsonut, niin siellä on sellainen vähän päälle kourallinen jopa niin kuin tosi kovia junnuja, että odotan kyllä suomalaisille menestystä tässä vaikka 20-30 vuoden sisällä paljonkin, että kunhan vaan kovaa duunia jaksaa juniorit tehdä, niin kyllä mä uskon, että tulee menestystä. Kyllä. Sä olet myös taannoin kävit Dominikaanisessa tasavallassa pyörähtää joku sen viikon vähän pelaamassa siellä. Ja sä sait aika hyvän ystävyyssuhteen sellaista henkilöstä kuin Alberto. Joo, siis me ollaan tavattu jo 4-5 vuotta sitten, niin mä tapasin hänet tuolla Steinway Billiardsissa New Yorkissa. Oltiin ekan kerran Amerikoissa, niin Juha ja Matiaksen kanssa niin vaihdettiin sitten yksi lyhyt lause vaan hänen kanssaan ja ei puhuttu mitään muuta sen jälkeen. Ja sitten hän lisäsi mut Facebookissa kaveriksi ja juteltiin tosi paljon ja hän kysyi, että haluatko sä tulla tänne Amerikkaan kiertelemään ja että hän maksaa sitten ja sitten no mä sitten oli, että no miksei, että vaikka en hirveästi sunkaan muuta kuin yhden lauseen puhunut, niin vaikutti jotenkin mukavalta äijältä ja mä sit uskasin lähteä ja en kadu päivääkään, että on ollut tosi siistejä reissuja Amerikoissa ja tosi hyvä kaveri mulle nykyään, että päivittäin soitellaan videopuheluita ja kaiken näköistä, että Se oli aika pitkä reissu vielä. Kauas sä oikein olit? No mä olin 3 kuukautta, että se ei ollut se eka kerta, mutta kerran mä olin 6 viikkoa ja sitten mä olin 3 kuukautta ja sitten on ollut pari sellaista 2 viikon lyhkäisempää reissua, että ihan huikeita kokemuksia niinku, ja auttanut paljon mun peliä ihan varmasti niinku, käydä siellä ja pelaa kovia pelaajia vastaan ja kyllä. Turnauksia ja sun muuta. Sulla on myös pelivälineistöä täällä. Työvälineet mukana, niin käydäänkö vähän katsoa, mitä välineet? Mennään katsomaan. No niin, täällä on vähän työvälineistöä. Mitä sulla päkistä löytyy? No ihan ensiksi mulla löytyy tässä Town Billiardsin hanska. Tosi hyvä hanska, tosi hyvä perushanska ja sitten tää spesiaali mikä mulla löytyy. Täällä on Town Pyro Chalk Kiksi. Tää on niinku ihan loistava keksintö tuolta Taumilta tullut, että mä kun treenaan esimerkiksi paljon straight poolia, niin ei oo mitään parempaa kuin lanaat pöydän ja pallot, niin käytät noin, niin ei tarvii pelätä kikkejä ollenkaan. Sitten mulla on tässä tällainen Jenkeistä saatu hyppykeppi, customi hyppykeppi, että tää on jotain erikoista, mä en oo ihan varma mitä tää on, mutta jotain erikoista puuta sitten. Tällainen menee vielä sitten erikseen näin. Se on ollut. Nimikin lukee. Niin, täällä on James Hanshoe, joka duunannut näitä, että mukava jätkä, joka antoi mulle sitten yhden tollasen. Sitten mulla löytyy täällä aloituskeppi, nämä aloituskepit, mutta toistaiseksi nyt vielä tää Predatorin on kyllä tykännyt paljon, että nämä hiilikuitu rupeaa olemaan tätä päivää
Että tää kyllä aloittaa tosi hyvin. Sitten mulla on tää Peckhauerin, todella siisti. Mun ihan uusi. Kiitos uudelle sponsorille Peckhauerille ja Diamondille ja biljarikaupalle, niin täältä löytyy aika makea ja tosi hyvin pelaava pull-keppi. Sitten hiilikuitusaftilla kanssa, että mä oon siirtynyt itse customi puusaftista nyt tällaiseen ja pelannut jonkun aikaa, että oon kyllä tykännyt tosi paljon. Onko siinä minkälainen ero, osaako yhtään sanoa? No onhan siinä touch-ero, että miltä se tuntuu, mutta tää on sitten kun tähän tottuu niin tosi hyvä, että ehkä saattaa vähän alapallo lähteä helpommin ja saa tosi paljon ekstra kierrettä, jos tarvii. Eli siihen pikkasen vaatii kuitenkin sisäänajoa. Kyllä. Että mulla oli niinku sellainen high deflection shafti aikaisemmin, mutta sitten niin on tääkin, että kaikki muut noi hiilikuitu shaftit on ollut low deflectioneita, mitä mä oon kokeillut, niin mä en tiedä miten se on mahdollista, mutta tää on vähän samanlaista ennakot kuin ennenkin, että ei niin paljon totuttelua, mutta kumminkin jonkun verran totuttelua. Sitten mulla löytyy täällä pari jatkopalaa, että tälle nyt ei ole tullut hirveästi käyttöön, mutta tätä sitten, että sen saa tonne kepin perälle, että jos ei yletä lyömään, niin me puulipelaajat ei niin huikeita olla tätä reistiä käyttää. Että tää on kyllä tosi hyvä, että mulla ei ollut vanhassa kepissä ollenkaan, niin mä oon tosi tyytyväinen ollut tähän. Että ei tarvii vasemmalla opetella pelaamaan. Niin, ja sitten resti on vähän mitä on. Niin. Et semmoista löytyy mun bagista. No niin, eli tässä olisi mun lyötitekniikka. Mä oon ruvennut nykyään pidän tätä kiksiä täällä taskussa. Se on aina siellä, se ei lojuttua missään pöydällä tai pyörit tonne pöydän alle ja kaivan sen sieltä ja laitan sen takas ja sitten mä yritän tulla aina linjassa täältä, pitää aina astua sinne lyöntiin, että ei saa tulla täältä kulman takaa ja hyökätä sinne lyöntiin, että aina askeleella tästä linjassa ja sitten se miltä tuntuu hyvältä, että mullakin vaihtuu toi jalkojen asento riippuen lyönneistä, että joskus on kroppa vähän enemmän sivussa ja joskus sitten enemmän näin, että niin niin. Eli täältä vaan linjassa. Sitten hyvä läpilyönti ja rento takakäsi. Niin. Näin. Joskus tiukka kisatilanne, niin se mieli tykkää hurrata ja haluu niinku käydä kaikennäköisiä asioita läpi, niin mitä mä oon yrittänyt, että tiukoissa tilanteissa, että yrittää vaan toitottaa itselleen sitten, että rennosti vaan ja se on mua auttanut ainakin nyt, että yrittää rentoutua ja pelastaa omaa peliä, että ei mene ihan yliajatteluksi, vaikka välillä se vaan menee, että yrittää vaan rennosti pitää se oman tekniikan, omat rutiinit täältä. Pysy alhaalla, rento takakäsi, hyvä läpilyönti. No niin, eli 10 pallon aloitus ja mistäs mä aloitan? Mä aloitan tosta viimeisestä pallosta noin puoli palloa ja siitä on tykännyt aloittaa ja sitten mä näytän tässä kun mä aloitan, niin että mitäs tässä nyt sitten tapahtuu. Elikkä mä se näyttää, että mä tähtään tonne ihan pallo alas, mihin mä en tuu lyömään, koska kivi lentäis pois pöydältä. Mä tykkään itse olla vähän ylempänä kuin moni muu pelaaja, jotka on vaikka näin, niin mä oon ehkä vähän ylempänä. Ja mitäs sit tapahtuu, niin mä rupean täältä vähän nousemaan samaan aikaan ja ehkä menemään ihan pikkasen eteenpäin. Ja tää tippi niin samaan aikaan, niin se osuu suunnilleen tonne keskelle palloa, ehkä vähän joskus vähän ylemmäskin. Niin katsotaas miltä se sit näyttäisi. No niin, ja sit lähdetään kattoo miltä se näyttää kokonaisuudessaan. Niin eli vielä ideana olisi, että kivi tulisi pienellä pompulla tähän jarruttaa tähän keskelle pöytää. Ja meillä ei nyt ole Magic Rackia, mutta
yleensä haetaan noita ykkösen alla olevia palloja tonne keskipusseihin. Katsotaan. No niin, nyt tullaan kisareissuosioon tässä ja moni saattaa ajatella, että biljardin pelaaminen ei tarvii kuntoa, että se on vähän pöydän ympäri käpöttelyä ja sitten vähän lyödään palloa pussiin. Niin tässä tulee tämmöinen hyvä esimerkki Kapelta, että mitä se oikeasti voi olla. Ole hyvä. Joo, eli me oltiin Eurotourilla Italiassa ja mulla oli sitten aamu ensimmäinen peli heti, olisiko nyt 9 ollut, heräsin siinä 7 ja mun pelipäivä kesti siis 17 tuntia, mulla oli 4 peliä, kaikki oli 9 voittoa, eli pitkiä parin tunnin pelejä ja voi olla joskus jopa enemmänkin. Ja pelipäivä kesti 17 tuntia ja mä tulin sitten, mulla oli Siekkisen Jani, joka olikin haastattelussa ja sulla, niin oli huonekaveri ja tuli sitten hotellihuoneeseen ja nukahin sit suoraan siihen pelikamat päällä siihen sänkyyn ja Siekkisen Jani vähän naureskeli sit siinä ja herättikin mut sit siinä, että pitäisikö se nyt ehkä vähän sitten kumminkin ottaa noin pelikamat pois, että mä olin niin rättiväsynyt, että pelannut koko päivän ja se on sellaista mentaalijumppaa, että joutuu koko ajan ajattelemaan ja sun muuta, että kyllä sitä peruskuntoa oikeesti vaan tarvii, että Kyllä. että pysyy toi pääkoppa kunnossa sitten, että sehän auttaa tosi paljon. Menin niin sanotusti ylitöiksi. Joo, joskus se on vähän semmoista. Sitten myös aika huikea paikka, Derby City. Joo, siellä on kans tullut käytyä ja muutkin suomalaiset voi varmasti kertoa, jotka siellä on käynyt, että aivan huikea paikka, että siellä on tosi paljon rahapelikulttuuria esimerkiksi ja tosi monta eri kisaa, että one-pocketia, bankkia ja ysipalloa ja isolla pöydällä 10 palloa ja straight-haastetta ja sit siellä on niinku rahapelihuoneita, että jossain huoneessa on vaikka 7 pöytää ja jossain huoneessa on 2 pöytää ja jossain on 4, että siellä on 50 eri puulipöytää niinku ympäri sitä paikkaa ja se on kuin pieni kaupunki kun siellä on, että se on kyllä tosi huikea paikka, että kerran kävelin yhteen huoneeseen sisälle, missä oli pokerijätkät veti siellä sitten vähän one-pockettia, niin 40 000 dollarin eriä esimerkiksi, niin se vähän kertoo, että millaista se meininki voi olla siellä. Että Kyllä. aivan huikea paikka kyllä. Ja rahapelihän me ei ketään kannusteta, mutta toiset saattaa pelata tälleen. Jenkit on vähän jenkkejä. Kyllä. Derby City, 50 pöytää. Se on aika iso tila. Se on aivan huikea paikka, että suosittelen, jos joskus jollekin tulee mieleen, että kannattaisiko lähteä, niin että heti kun pääsee vaan tämän koronan jälkeen lähtemään, niin en tiedä onko samassa paikassa enää, mutta anyways, varmasti huikea kokemus on. Aivan varmasti, kyllä. Kiitos Kappe tosi paljon haastattelusta ja mä toivotan sulle menestystä sun uralla ja tullaan muuten ensi viikolla seuraamaan. Näytössä näkyy pari osoitetta, mistä voitte seurata Matchroomin turnausta. 10 tuntia päivässä tulee bilistä ja tsempataan Kappea sieltä kanssa. Ja kiitos, oli kiva. Kiitos paljon ja oli kyllä kiva jutella ja kaikki tilatkaa kanavaa ja lisää haastatteluja on tulossa sitten jatkossa muilta huippupelaajilta. Suosittelen tilaa kanavaa. No niin. Kiitos tästä ja seuraavan kertaan. Moi moi!